taas pitkästä aikaa. Se on toki vierähtänyt taas tovien, kun on viimeksi video tehnyt. Oikeastaan nyt olisi sitten kesän ensimmäinen festari esillä. Eli Korjalla Paskis Shit Happens 2 festarit olisi tänään. Ja siellä on ihan mukava bändikattaus. Siellä kaiken kaikkiaan on. Festarit aloittaa Kari Peitsamo. Sitten on DDR, eli Dog Days Revolution. Ja se on aika mielenkiintoinen siis sinänsä, että siinähän soittaa PR-kyntistä entisiä jäseniä. Eli rummuista Twist Twist, Erkin Harju ja Church Kettula bassossa. En ole kyllä aikaisemmin oikeastaan törmännytkään bändiin. Tänään sitten vähän YouTubesta kattelin videoita. Ihan saat perus hyvää rockiahan tuo näyttää niin kuin heittävän. Ja DDR:n jälkeen olisi sitten yksi päivän kohokohti, Huora. Huorahan tuli tuossa Mariksessa nähtyä joku aika sitten. Tosi energinen keikka oli silloin ja sitä kyllä odotetaan tänäänkin. Ja Huoran jälkeen olisi sitten Another Hot Spring. Se on semmoinen nuorbändi Kouvolasta päässyt sitten festareille. Ja ihan hyvää väliä on päässytkin Huoran ja Another Hot Springin jälkeen olisikin sitten Martti Servo ja Napander. Se on myös semmoinen, mitä mä itse kyllä kovasti odotan. Martti Servo en ole moneen vuoteen nähnyt. Tästä on kyllä tosiaan vuosia aikaa. Ja aina ne on ollut ihan mukavia, hauskoja, hyviä keikkoja. Että edellisen kerran varmaan Kouvolassa, olisiko ollut House of Rockissa, nähnyt viimeksi. Ja sitten illan päättää Turmion kätilöt. Ja tänä aamulla kattelin Facebookissa, että Turmion kätilöiden rumpali oli telonut itteensä. Oliko tämä nyt sitten joku mystinen hevosonnettomuus vai mikä. Mutta niillä on sitten joku korvaava rumpali hankittuna, että keikka pitäisi kyllä tänään mennä ihan läpi. Eli tämmöinen kattaus olisi tänään Korjalla. Sinne lähdetään. Ja tosiaan ensimmäiset festarit täällä kesänä. Oikeastaan niin kunnon keikkoja ei ole tullut käytyä katsomassa. Pari viikon päästä sitten lähdetään Miinan kanssa katsomaan Kuopion rockia, Sabatonia. Se on yksi kesän kohokohtia. Ja sitten on nyt syksyllä tietysti DAD Sirkuksessa. Ja sitten Maidenfestiin mennään ainakin tuonne Turun Logomoon. Mutta tämän päivän ohjelmassa siis Paskis Shit Happens 2 Korja asuntomessujen naapurissa. Ja sinne olisi tässä nyt tarkoitus kohta lähteä suunnistamaan. Otetaan taas sitten lähempään pelipaikkoa, niin vähän lisää juttuja. Elikkä sinne päin siis. No niin, nyt sitten ollaan Paskiksella. Kari Peitsamo esiintyy ja tuolla Perkynt ei saisi nyt kuulemma lopettaa. Se on ainakin niin kuin tämän päivän, tai nyt tällä hetkellä biisinä. Mutta ei mitään, lähdetään kattoo paikkoja. Siusta opetuslapseni tänään teen. Ja ennen kuin heti kieltäydyt mua, kuuntele ensin tarkkaan nyt. Palkintona töistäsi olkoon siis. Tärkeät naiset, en todella kääntää mun pään. Samu Isolle, opiston naiset, todella kääntää mun pään. Kapaopiston naiset, ne todellakin. Ah, shake it for me! Strobo seis! Samu tulle seis! You know I just can't get enough. Just can't get enough of that. Just can't get enough of that goddamn motherfucking lowdown ass kicking sleazy, easy, easy. Public in rock and roll.
sulle jättiläis auttoviulun sen palkaksi niin kuin sen yhtä. Olen aivan puhki, saanko lopettaa rokkaamista? Nostakaa vielä kerran kätäni kotipäivässä, läpsytelkää naiset! Ne todella kääntää, mutta herra Jumala sentään läpsytelkää, läpsytelkää naiset! Ne todella kääntää mun pään. Jee, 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 lopetan naiset! Ne todella kääntää mun pään. Strobo 6, Samu pienelle! Vilkutella näitä maaleja. Yeah! Au! Oh yeah. Ai, couldn't stop Robin. Kaikki paskat. Suuret kiitokset. Loistavaa, hyvä paskis yleisö! Olihan se hurja itä-saksalaista ryminää, siis rock'n'rollia totta kai. Hyvät juhlavieraat! Saanko esitellä vielä bändi DDR? Hän on pienet aplodit. Koska nimimiehenä paikalla. No niin, nyt on nähty pari ensimmäistä bändiä. Peitsamo oli aivan... Siin kun todella hyvä, siis niin huvittavaa, hyvin yleisön otti mukaan ja mulla oli vähän ennakkokäsityksiä siitä, että minkälainen keikka se olisi, mutta että todella mukava ja hauska. Ja sitten oli äsken toi DDR, Dog Days Revolution, ihan sellaista mukavaa perusrockia, Eiska Deiska kovereita soittivat ja sitten omaa tuotantoa ja niiltä kävin sitten tuossa levyn ostamassakin. Sen verran oli vähän myyntikojua pöytää siinä, että kävin sitten niitten ainokaisen levyn ostamassa. Tämä oli niillä toinenkin, mikä oli tänä vuonna nauhoitettu, se on 4 biisin pikkulevy, EP vähän niin kuin, mutta ostin sitten niitten vanhan koko levyn. Ja nyt sitten tässä odotellaan pikkuhiljaa huoraa saapumaan tonne lavalle. Pitäisi alkaa ihan, oipä mulla kelloa ollutkaan, turha kattoa, mutta... Elikkä kohta puoleen. Siellä on jo lava alkaa olemaan hollillaan, niin ei muuta kuin sinne katsomaan heidän todella odotettua keikkaa. Ainakin itselläni ja tässä meidän porukassa muillakin, niin oli on kyllä odotettu keikka. Yeah.
niin, nyt olisi vuorenkeikka nähty. Kyllä oli taas hyvä, energinen keikka. Ei kyllä pettänyt yhtään, kun vertaa siihen Mariskoffeen viime keikkaan, minkä näin. Ainoa tietysti oli vähän harmi. Oli ihan mukavia pittejä, näytti pyörivän siinä, mutta että jalka kun polvi vähän paskana, kömönä, niin ei oikein pystynyt lähteä pittiin pyörimään. Mutta muuten hyvä keikka. Yleisökin oli ihan mukavasti mukana ja yleisö alkaa pikkuhiljaa kertyykin paikalle. Seuraavana bändinä on se kouvolalainen nuori bändi. Nyt en kyllä tähän muista, mutta pannaan tuohon johtuu ylös nimi. Ja sen jälkeen tietysti vuoren jälkeen meikäläisen ehkä pääesiintyjä Martti Servo, Napander. Ja illan päättää tietysti Turmion kätilö, mutta kyllä mä niinku Martti Servoa ehkä kuitenkin eniten ootan. Että tosiaan on useampa vuosi on mennyt siitä, että kun on Martin viimeksi nähnyt. Mutta ei mitään, jatketaan festivaalialueella pyörimistä ja pikkuhiljaa alkaa porukkaa tosiaan kerääntyä. Alkaa olla ihan mukavasti porukkaa. Mutta ei mitään, kohta jatketaan. Joo, eli hyvin näkyy porukkaa olevan. Festareilla ja se täytyy sanoa kyllä niin kuin järjestäjän puolustukseksi, että tai siis järjestäjälle hyvä, että ruoka oli kyllä edullista. Tollainen normaali kertakäyttölautasellinen pyttipannu ja makkara ja lihapulli niin 5 euroa, niin kyllä sillä nälkä lähtee, vaikka ei oikein ehtinyt kunnolla lämmetä. Ja yksi vähän huono on silleen, että kyllä kaljan myyntiin vähän voisi tietysti panostaa siis silleen, että kaljajonot on kyllä aika pitkät, mutta ei kyllä siinä nyt jano pääse kuolemaan, mutta sinänsä, että vähän enemmän voisi olla. Mut muuten järjestykset toimii yhden. Yksi semmoinen pikku voisi olla, että vähän noita roskiksia enemmän kuin kaljat ja lonkarat ja juomat myyvät melkein tölkeissä, niin noita roskiksia voisi olla vähän enemmän, että sitten se on kyllä vähän noita tölkkejä joka puolella. Mutta sinänsä ihan hyvin. Ei mitään, jatketaan. Tää on tää meidän festaripoppoota. Puolet ehkä tästä. Pari puuttuu vielä. Yksi lähti syömään ja Sami lähti karkas jo huutua. Se lähti syömään. Hansu lähti APClle. APClle syömään vähän vähän parempaa syömistä. Ja sitten Sami lähti syömään. Ei mitään. Näillä mennään. Ja nyt alkaa se Another Hot Spring. Se oli. Mä en äsken muista, mutta se oli. Kouvolalainen nuorten bändi. Sillä lähdetään. Lähdetään kohta kattoo.
jotenkin ei tiedä kuka tämä meidän settilistamme rakensi sillä tavalla, että tähän tulikin vain yksi Tötterö-kappale, Peltipuhalin kappale. Ja se tarkoittaa sitä, että näissä Suomen kesän tunnelmissa niin peltihän kylmenee rajusti. Ja tämä todennäköisesti ei ole minkään valtakunnan vireessä. Ja se tuo oman jännittävän fiiliksensä. Tästä asiasta ei kuitenkaan voi reklamoida minnekään, koska kysymys on niin suuri kuin tämä. Mikä on, kun ei aina riitä? Mikä on, kun ei onnistu? Onko niin, että niitä on sieltä, koska ne äskeen keikkansa, ne oli hyvä. Niin ainahan Martti on hyvä. Mut nyt sitten... Ai tolla vai? Ai että. ihana kaveri. Ihana kaveri. Mun äkki videoon! Mun mukaan videoon! Tämä on nyt jotain salaista juttua. Mutta tosiaan, niin Servo heitti hyvän keikan, niin kuin perinteisestä aina. Ja nyt sitten odotellaan Turmion kätilöitä lavalle kohta puoleen. Yleisö on ihan mukavasti. Totta kai varmaan sitten kätilöä katsomaan tulee enemmän. Marttilakin oli hyvin porukkaa, mutta kyllä mä uskoisin, että kätilöille tulee vielä enemmän. Totta kai, kun kerran pääesintöjä, mitä nyt päivän mittaan katsellut, niin on kyllä kätilöiden faneja porukoissa aika paljon. Mutta tosiaan niin hyvää festaritunnelmaa täältä löytyy. Löytyy kaikin puolin mukavat pienet festarit. Verrattuna näihin muihin. Joo, se on ihan mukavaa, että kun melkein omalla kylällä järjestetään, niin tulla katsomaan. Sehän se vähän niin kuin tuossa Dark Riverissäkin on, että monta vuotta mennyt ihan käymättä, mutta nyt sitten tänä vuonna mennään. Mutta nyt sitten tosiaan siis, niin hootellaan Turmion kätilöitä. Lava alkaa pikkuhiljaa olemaan valmis. Niin siis, se täytyy sanoa, niinku festareita järjestelee hyvä homma, niin aikataulut on pitänyt paikkansa. Bändit on auttanut silloin, kun pitääkin. Eli tässäkin on muutama minuutti enää Turmion kätilöihin, niin näyttää siltä, että kohta homma alkaa pelittämään. Seuraava silleen. Ihan suoraan. Tosta menee joko. Niitä seisoo. Te olette siellä hui ja te olette hai. Sitten aloitetaan. Hui, valmiina. 1, 2, 3. Hui! Hai! Hui! Hai! Hui! Hai! Mitä vittua? Hui! Hai!
No niin, vaikene. Hai osasto. Hai! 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 Hui osasta kuunnelkaa, täältä se piti kuulostaa. Nyt otetaan vielä kerran. Hui! Intensiivinen, vähän toista tuntia setti. Itse en ehkä kuitenkaan kätilöiden näistä englanninkielisistä biisistä oikein välitä. Mutta kyllä kun kotimaisella mennään, niin kyllä itse tykkään. Oli porukkaa ihan mukavasti ja silleen niin kuin mukava intensiivinen keikka. Ja keli suosi keikkaa. Ilta hämärtyi, ilta pimeni jo niin mukavasti, niin sai valotkin ja savutkin vähän niin kuin tuli esille. Ja kaiken kaikkiaan mukavat pienet festarit. Alue oli sellainen sopivan tiivis. Ja oikeastaan siellä oli sellainen sisätila, missä oli DJ soittamassa vähän kaiken näköistä musiikkia. Ja mut siellä ei tullut oikeastaan käyty yhtään, että pysyttiin ihan siellä niin kuin lava-alueella. Ja se täytyy sanoa, että vaikka ensin näytti, että kaljajonot on aika pitkät, mutta kyllä siinä kuitenkin enemmän porukkaa pyöri niiden jonojen lähellä, niin se näytti, että ne on pitkät. Todellisuudessa niin ne nyt oli sellainen 3-4 henkeä jonossa, että melkein niin kuin koko ajan tosi nopeasti sai. Ja hintaluokka oli kyllä ihan ok, kaljat paukut vitosen, ja se mikä oli niin kuin yksi tosi hyvä juttu, niin ruoka oli tosi edullista, mättölautainen, siinä nyt oli pyttipannu ja makkara ja lihapullaa, niin 5 euroa, niin, ja iso setti, niin se oli kyllä todella halpa, ja hyvin lähti nälkä. Ja no ainoa sitten semmoinen tietysti, kun
juomat myyvää tölkeissä, niin siellä olisi voinut ehkä pikkasen enemmän olla niitä tölkkiroskiksi ja vähän siellä kulmilla oli muutamia, mutta että sinänsä niin ehkä ne menisikin ne sitten tölkit niihin roskiksi, jos niitä vähän olisi ollut enemmän. Ja se oli hyvä puoli tota festarialueesta, että oli penkkejä tosi mukavasti, että jos et halunnut seisoskella, niin siellä kyllä melko lailla koko ajan löytyi istumatilaa, että tota, niin kuin bändien välillä, niin pääsi kyllä siellä sitten istuskelemaan. Että se oli niin kuin tosi hyvä juttu. Vähän epäiltiin sitä, että onko siellä, varattiin vähän tota, vilttiä ja sellaista, että jos istuskelee maassa, mutta eipä siellä maassa tarvin istuskella, että se oli tosi hyvä homma. Eli kaiken kaikkiaan mun mielestä todella onnistuneet. Bändikattaus oli hyvä. Peitsamo erityisen mukava yllätys. Ja tota, kaikki bändit Dog Days Revolutionilta ostin niiden levyn. Muuta en sitten oikeastaan ostanutkaan. Huoralla oli samat tavarat, mitä oli Mariksessa myynnissä, mutta että ei nyt niistäkään tullut sit mitään hankittua muuta. Ja, tota, ja se oli mun mielestä hyvä juttu, että se Another Hot Spring, se kouvolalainen nuorehko bändi, niin että se oli laitettu kuitenkin tänne vähän niin kuin isompien nimien väliin. Että se oli mun mielestä ihan mukava juttu, ettei se ole sit aina tällainen aloitteleva bändi ole siellä ensimmäisenä, jolloin festareilla ei ole oikeastaan vielä ketään. Että ei siinä nyt hirveästi porukka ollut eessä katsomassa, mutta kyllähän sitä nyt kuuli kuitenkin siinä. Että tosiaan niin kaiken kaikkiaan kattaus oli hyvä, paikka oli hyvä, lähestulkoon erinomainen ja tota, kaiken puolin. Vähän Kouvolan Sanomista luin, tai oli netissä juttu, että ei tiedä, että jatkuuko, mutta sanotaan, että toivottavasti porukka jaksaa järjestää ja porukkaa kävisi näissä pienemmissäkin festareissa, että tota, tosiaan niin tällaisia pystyttäisiin sitten järjestämään täällä. Vähän niin kuin sivukylilläkin. Niin, ei siinä sen kummempaa. Tää oli paskis, Shit Happens 2. Ja seuraava kohde sit tosiaan on niin parin viikon päästä Kuopiorokkiin Sabatonia katsomaan. Tosiaan kiitos kun katsoit videon ja jos tykkäät tämmöisistä videoista, niin pistä tosta täpästä kanava tilaukseen ja laitetaan tänne alareunaan jotain vanhempia videoita. Ei muuta kuin kiitos ja näkemiin.